Näin joulun alla on hyvä lukea Raamatusta vähän, että miksi joulua juhlitaan. Olipa kerran kolme viisasta miestä, jotka saapuivat Betlehemin kaupunkiin. Betlehemissä ei oikein mennyt hyvin. Nämä oli just niitä aikoja, kun rikkaat oli alkanut keräämään veroja kansalaisiltaan. No, kolme viisasta miestä oli tulleet Betlehemiin katsoakseen Jeesus lasta, jonka oli määrä syntyä sinä päivänä juuri Betlehemin kaupungissa. Niinpä he kävelivät kalleimpaan hotelliin, jonka tiesivät paikalla olevan, ja astuivat sisään. Eikä aikaakaan, kun heille annettiin Jeesus lapsen huoneen numero. Ja niin, se oli riemun päivä. Jeesus lapsi oli oikein ihmeellinen lapsi. Todella on.